Uunituore TPS-hyökkääjä Hanna Ruohoma ensimmäisenä, ja tietysti tervetuloa tänne Turkuun. Joo, kiitoksia paljon. Käydään vähän sun taustoja läpi. Sä oot alun perin Satakunnan tyttö ja kotosi Eurasta, menikö oikein? Joo, ihan oikein, että mä oon tosiaan, mun kasvattajaseura on toi Euran pallo, eli Eupa silleen tutummin, ja sit mä oon sieltä siirtynyt P-tyttöihin pelaamaan FC Raumaan. Pelasin siellä 3 vuotta ja sitten nyt sitten pelasin 3 vuotta tuolla naisten liigassa, naisfutiksessa tuolla Porissa. Naisfutiksessa 3 viimeistä vuotta. Sä siirryt tuolta Porista, niin sä et nyt kauhean pitkä matka tänne Turkuun. Mikä sulla oli niinku se päällimmäisen houkutin TPS-paidassa? Täällä mun mielestä on hyviä nuoria pelaajia, tosi paljon sellaisia tykkään pelityylistä, millä pelataan, ja täältä päin asioita mun mielestä hoidettiin tosi hyvin niin kuin mun suuntaan, että tosi, tosi hyvin tuli, niin kuin otettiin yhteyttä ja kaikki tuntui tosi hyvältä ja saatiin hyvä sopimus ja se oli se pääasia. Niin, entäs millainen pelaaja sä oot hyökkääjä? Nyt saa kehua ja vapaasti itseä. Kerro, millainen hyökkääjä TPS naisten liigajoukkueessa sai? No mun vahvuuksiin kuuluu nopeus. Ja sit mä oon aggressiivinen hyökkääjä, semmonen röyhkeä. Ja mulla on myös semmoinen, että mä oon hyvä pääpelaaja. Eli sellaiset, niin kuin, että vaikka mä nyt oon ehkä vähän pieni kokonen, niin ei kuitenkaan vaikuta siihen, niin kuin, että mä oon hyvä pääpelissä. Että tulee ihan päällä ja jaloilla molemmilla tehtyä maalle. Se on helppo uskoa. Sulla on vuosien varrella tullut tyttöjen maajoukkueesta Suomen puoleltakin aika tutuksi. Joo, mä olin tuossa U19 joukkueessa, olin ne alukarsinat ja jatkokarsinat ja sitten siellä Walesissa, siellä ihan EM-kisoissa sitten, ja nyt on sitten tavoite se 20 kisat siellä Kanadassa on sitten seuraava tavoite. Tuolla ulkona pikkasen synkkää ja tämä on tämmöinen musta vuoden aika, mutta onko sulla elämässä ensimmäiset TPS-treenit kohteellessa? No ei ihan ensimmäistä ole, että mä kävin tuossa, kävikö muutama viikko sitten haistelemassa vähän ilmoja täällä, että mä olin yhdet iltatreenit ja yhdet aamutreenit ja kyllä ei ainakaan siinä vaiheessa tullut sellaista oloa, että käännenpä takaisin, että oli hyvät treenit, tykkäsin tasosta. Kiva juttu, mutta mä päästän nyt sut tuonne treenaamaan. Oikein paljon kiitoksia, Hanna. Joo, kiitoksia paljon. Ei, mitä? TPS TV on aina kärppänä paikalla, kun uusia sopimuksia tehdään. TPS naisten edustusjoukkueen tuoreen sopimuspelaaja Ria Öling, tervetuloa Turun palloseuraan. Kiitos. Hei, mennään vähän sun taustoihin. Sä oot lähtöisin Vaasasta, ilmeisesti Vaasan Sportin kasvatti. Joo, on. Siellä mä oon aloittanut 5-vuotiaana jalkapallon. Joo. Sportin junioreista, niin Vaasa IFK oli ilmeisesti seuraava etappi. Joo, meidän koko joukkue siirtyi sieltä Sportista sitten IFK:hon, niin meni sitten mukana. Sä oot vasta 19-vuotias nuori, mutta sä oot tehtynyt aika paljon. Sä oot myöskin Suomen mestari malliin 2012, eli sä viime vuonna niin siirryit Vaasan IFK:sta PK35 riveihin ja voitit siellä Suomen mestaruuden. Millainen kokemus se oli? No, se oli kyllä aika siisti kokemus, mutta sitten huitti kyllä mennä, tai siis kun siellä mä pelasin enemmän, tai olin vaihtopenkillä ja sitten pelasin niin kuin vähän vähemmän, niin halusin sitten enemmän vastuuta ja viime kauden pelasin IFK sitten. Kauhean huono se viime kausikaan ei mennyt, kun ykkösen pohjoisen lohko, sun pelaajakollegat valitsi sut koko ykkösen pohjoisen lohkon parhaaksi pelaajaksi. Miltä se toi tunnustus tuntui? Kyllä se tuntui ihan hyvältä, mutta olisi pitänyt vielä sinne liigaankin nousta, että se jäi harmittaa. No, mutta ei harmitella sitä enää, koska naisten liiga on kuitenkin kaudella 2014 edessä. Ria, tulit rannikkoon muutaman sadan kilometrin tänne eteläsuuntaan Turkuun. Kerro päällimmäisenä syytä, miksi valitsit uudeksi seuraksi Turun palloseura? No, mä halusin vaan Turkuun ja sitten haluan just silleen nuoreen joukkoiseen, mikä niin kuin yrittää pelata futista ja haluaa kehittyä. Joo, ihan oikein hyviä perusteluita kuulosti. Sä olit mukana viime elokuussa, niin tuolla Walesista oli upea matka. Voititte alle 19-vuotiaiden tyttöjen pronssiin. Siellä oli samassa joukkueessa myöskin Sini Laaksonen ja Julia Tunturi. Oliko heillä vaikutusta siihen, että sä siirryit tai valitsit Turun palloseuraan? No, en mä tiedä. Kyllähän niiden kanssa tuli just oltua siellä, mutta ei nyt silleen niiden takia vaan tänne tultu. Pikkas oli vaikutusta kuitenkin. Mennään tuohon seuraavaan kauteen 2014. Mitä pitää tapahtua ensi kaudella, että Ria Öling päättää kauden 2014 tyytyväisenä? No, pitää saada pysyä terveenä ja kehittyä ja päästä MM-kisoihin alle 20-vuotiaiden. No niin, siitä on tavoitetta kerrakseen. Ria, oikein paljon kiitoksia ja vielä kerran tervetuloa tänne Turun palloseuraan. Kiitos.